Maailman kaikki tää on Kakku 80 pelaamassa Skywarsia Tikukkasen kanssa Minecraftissa ja mä pelaan Kikos ja... Sori, mutta se oli se, että me pelataan Skywarsia. Eikö hetkonen? Eikö... Siis Survival Gamesia. Seuraatko mua? Oikeesti. Mitä mä oon meidän johonkin? Sä vaan meet johonkin. Se. Mistä sä seuraa mua? Siksi koska mä tiedän paremman suunnan minne. Sieltä löytyy Mua taas ei kiinnosta mihin suuntaan mä menen. Okay. Onko mä täällä laivojen lähellä? Onko? Tämmöisessä hitsin paikassa, missä on ihan vitsasti jotain turhaa. Hei, sitten mun vieressä pelaa mun isoveli Nivan Lehtosalta. Pelaa Battlefieldia, joten tos kuuluu vaan ammuttelu luultavasti. Ja siihen kiroilua. Ne on kyllä hyvin näytäytynyt ne Battlefieldin tyypit. Missä nyt te oot? Edelleenkin siinä venepaikassa. Laivalla lähellä. Kätkäpi. Tiesitkö että sä pystyt heittämään kananmunan itseäsi? Joo. Ja mä näen. Mä löysin tosta uuden sortin. Oho. Tiedätkö sä, että sun noin 12 blokin päässä on henkilö? Ai joo. Kiva kuulla. Se on tuolla vedessä. Missä vedessä? Jos tulee ylös, se räjähtää. Koita ajaa se mua päin. Taita paita. Täällä tyypillä ei oo aset, mutta armori on ja se kuoli. Kiva. Yksi se päivitys on mun mielestä. Mä tykkään siitä. No mustakin se on aika huono. Onkin. Vaikka se on kyllä hyvä, että kirveet on nykyään voimakkaampia kuin niellä. Mut täällä ei oo 1.9 updatea. Onneksi. Missä sä oot? Mä oon jossain. Onko sä lähtenyt jo laivoon? Messukille. Mä supitropille. Niin. Mulla on ihan huonoa kamaa, mutta aivan. Niin, mut mä voin. Mulla on miakka. Puu kyllä, mutta... Missä sä oot? Mä oon spawnilla. Itse asiassa mä oon supitropilla kohta. Mä tässä katon koordinaatteja supitropille. Mä katon vaan piikkoni. Koska mä en osaa katsoa koordinaatteja. Ja mä taas kuolen, koska tossa jätkellä on paremmat armorit kuin mulla. Onneksi et sä juokse paljon. Ja mun selästä tulee. Miksi? Mä sain hidastettua tätä hirveästi. Saan syötyä. Saiko supitropi? Koska joku tyyppi tuli mun selästä. Kuoliko sä? En. Mä oon taas siellä venepaikoilla. Onko sulla aset? On puumiakka. Hyvä, koska mun takana tyyppillä on puumiakka ja mun on puumiakka, joten voidaan kääntyä ja tappaa se. Ja mä taas
löysin just mun pelin käännöksen. Mä löysin itteveni chestplatein. Ei hitto, ei hitto, ei. Minkä chestplatein? Chain. Ei kun hetkinen, toi on jo Atte. Jump! Miks toi jätkä jahtaa mua? Sun menee Mitä? Heippa. Älä kuole, mä näen sen tyypin. Se ei halua jahtaa mua enää veteen. Ei paha, mutta noin aika huonoja pelaajia. Hehehehe, troll. Kiitos muuten boostista, se yrittää heittää. Ei hitto, mä feilasin pahasti. Mä en. Mä näen muuten sen tyyppi, joten mä tuun sun takaa, joten mä voin auttaa sua, jos sä yrität, jos pystyisit kääntyä. Mä menen laivaan. Holy shit, sä oot turvas, mut mä yritän tappaa tän tyypin. Alkaa mä tulen mukaan. Hyvä mä oon! Se kuoli! Se ei saa lyöntiä! Missä itsessä se on? Ei, mä en näe mitään. Ne ei vieläkään kuollu, mulla on hakattu se. Se ei saanut yhtään hittiä muhun. Kiva. Ei nouse pinnalle. Saiko sä tavarat? Sulla oli Charms 1 kivinjakka. Ok. Oliko siellä yhtään muuta asetta? Ota, mä menen tähän ylös ottaan tavara. Eikä toi. Mä sain itselleni tommosen. Onks sulla Stone Sword? Ei kun, onks sulla Stone Sword? Tossa. Stone Swordi. Mennään keskelle, koska Justice Trapilla. Joo. Ja... Sattuisiko sulla ole nuolia? Ei. Sori. Onks sä toi, joka menee portaita? Haps. Missä? Mä pelin hapseen, mutta ei varmaan, se varmaan vaan loppus. Mustakin tuntuu. Ne äskeiset muuten cross-teamassa. Ota, ei, älä mene, juokse. Juostaan! Me ollaan ulkona. Ei, lähti perään. Ai lähtikö? Joo. Terve! Menkää pois! Toisin lampet. Hyppää veteen! Hyppää veteen! Pena. Toisin niistä on pena. Pena. Kimuossa. Ei hitto. Mä kutsun kaikkia penaksi miettä. Ihan kaikkea. No. Eipä. Kiva. Atte. No. Mä sanon, sulla ei mahdollisuuksia voittaa, jos toinen noista tiimiläisistä kuolee. Mitä? Sulla ei ole mahdollisuuksia, jos toinen niistä tiimiläisistä ei kuole. Ei sulla ole varmaan muutenkaan. Ei niin. Koska sillä on opekamat. Toi just tappoi itsensä.